Tervepä terve! Tehdäänpäs tällään pian esittelyvideo tästä meikäläiset kuvauskojusta, jota siskoni niin humoristisesti kutsui Markon kioskiksi. Joo, aloitetaanpas tosta lattiaelementistä. Eli se on kyllästetty 2/4. Sen mittat oli 1,1 metriä kertaa 2,4 metriä. Ja mulla on sellainen optio, että sen saa tosta keskeltä vielä katkaistua ja sitten vaikka pulteilla liputettua takaisin yhteen, jos haluaa 2 osaan sen. En tiedä, tuleeko sitä ikinä tehtyä. Tää on aika painava tää pelkkä lattia tässä, et siihen tarvii melkein 2 ukkoa sitten kantamaan sitä, riippuen että minkälainen kehonrakentaja sit on. No sitten seinistä sen verran, että nehän tulee niinku tänne alas puoleen väliin tätä lattiaelementtiä tähän ulkopuolelle, ja sen takia täällä on tällaiset alumiinikulmat tukemassa, ettei seinän koko painous sitten pelkkien ruuvien varas. Ja seinäthän on niinku elementteinä. Ne on toisissaan kiinni näistä nurkista ruuveilla. Ne saa siitä räjäytettyä sit pois tarpeen vaatiessa. Kuvausaukkojen suojana on polykarbonaattilevy. Sitä siitä syystä, että sit nyt sattuu olemaan ylimääräistä, ja tosiaan se nyt on tässä näillä siipiruuveilla kiinni, ja siellä on vastakappaleena, oliko tää nyt rampamuhvi nimeltään. Sen saa siitä irrotettua sit kun kuvaamiset alkaa. Näen sen aika yksinkertaisena ja toimivana ratkaisuna. Sitten kun suojalevy on irrotettu, niin täältähän paljastuukin sitten tää pussukka. Se on varustelekas, tilasin M05 kangasta ja äitimuori ompeli sit tollasen bussiin. Ja täällä on hienosti kuminauha tässä pussin suussa. Siihen saa kivasti objektiivin sitten. Objektiivin joo törröttää. Sitten tää pääikkuna. Se on 3 millistä polykarbonaattia. Siinä on ulko ja sit sisälasi. Sisälasis on tummennuskalvo. En muista sitä tummennusarvoa siitä, mutta aika tummaa se saapi olla. Sitähän ei sit tummennuskalvoa suositeltais laitettavaksi tohon polykarbonaattilevyyn, koska se alkaa tekee kuplaa siihen, mut nääkin nyt ilmestyi niinku vastikään tossa kesällä siihen, että aika kauan se kesti kuplattomana. Tää on ihan pystypuita laitettu, ettei se niin heiluus, kun aika ohutta se 3 milliin kuitenkin. Seinät on tosiaan havuvaneri. Lähinnä siksi, koska se oli halvinta. Ja mä en nyt muista sit tarkkaa merkkiä, mikä tää maali oli, mutta sellaista öljypohjasta maalia, mahdollisimman luonnonmukaista. Sitten on tää katto. Tää on vähän sellainen väliaikaisratkaisu. Siinä on niinku UV-suojattu pressu päällä, ja sen alla on
Finfoamia, 50 Finfoamia. Hyvin se on siinä palvellut. Se on sidottu nää tällaisilla laudanpätkillä kiinni, että tuuli ei sitä vie siitä. Ja sen kanssa ei ole kyllä ollut mitään ongelmia. Hyvin pitää vettä ja on ainakin edullinen ratkaisu. Ei ehkä se näyttävin. Mulla on kyllä tarkoitus sitten, kun tässä nyt on ylimääräistä rahaa ja aikaa, niin tehdä siihen ihan niinku oikea katto, että jotain aaltolevyä tekis 2 elementistä sen katon. Mutta saa nyt nähdä, koska sellaista tulee sitten tehty. Siinä on ovi. Siitä nyt ei ole hirveästi kerrottavaa. Tässä on tällaiset luolamiesmalliset salvat, millä sen saa tuolta sisäpuolelta kiinni. Ja tää ei ole mikään maailman tiivein tää ovi. Mutta se nyt sitten takaa sen, että siellä ilma vaihtuu. Ihan hyvin on toiminut sekin. Joo. Katosta vielä sen verran, että mä tein tuollaisesta riimasta sellaisen kehikon tähän näin. Nää nyt tukee Finfoamia tuolla ja se kehikko on niinku irti, se kiertää tän koko systeemin. Nää on siinä kiinni ja väliin laitoin vielä tuollaista telttapatjaa, että se vähän niinku tiivistää. Tai mitä liian nyt tekeekään. Tuntui hyvältä idealta laittaa se sinne, niin minähän laitoin. Sisätiloista sen verran, että etoseinän korkeus on 1450. Takaseinä on 1350, eli siinä on 10 senttiä kaatoa. Takaseinän päällystin tällaiselle, tää on messumattoa. Ja sitten nää pitäisi varmaan jossain vaiheessa ehkä maalata nämä muut seinät täältä sisäpuolelta jollain tummalla värillä. Ja. Pikkunen ampiaispesä löytyy siitä ja sit mulla on tällainen pikku tuuletin. 12 voltin tuuletin, joka sit auttaa pitää tätä ikkunaa auki tässä talvisin. Kuvausaukosta sen verran, että se on 750 tähän niinku keskelle tätä aukkua lattiasta. Se nyt ajattelin vaan, että se on hyvä siinä. Ei sit voi tonne lattiakaan sijoittaa. Ja tämähän nyt on käytännössä tarkoittaa sitä, että peilittömällä kameralla pitää kuvailla, koska tästä on sit vähän ikävä kyyryssä tihrustaa etsimen läpi. Se on sen verran matalalla kuitenkin. Ja täällä on tällä puolella tää siruin kun slikin kiikku ja täällä on ihan hernepussi. Täytyy sanoa, että mä tykkään itse tästä hernepussista enemmän, se jotenkin kamera liikkuu siihen silleen jotenkin vapaammin ja kivemmin. Niin, no eristyksestä sen verran, että siinä on 50 Finfoamia niin kuin kauttaaltaan. Mä en muista tonne lattiaan laitanko kaksinkertaisen määrän sit, eli 10 senttiä. En ole varma.
Jotain sellaista. Jotain sellaista taisin tehdä. No, joo. Mä tässä kokeilin vähän erilaisia kaasulämmittimiä. Tulin siihen tulokseen, että tää on paras vaihtoehto. Se on siinä on 2 tehoa, eli 600 wattia muistaakseni ja 1600 wattia. Ja täällä saa kyllä tän kokoiseen kopperoon aika hyvät löylyt, että teho ei kyllä ihan äkkiä lopu kesken. Ongelmaksi on ehkä muodostunut vähän se, että lattia jää kylmäksi, koska kaikki lämpö nousee tuohon ylös, että sit pitäisi saada jotenkin sit lämpöä jaettua tuonne lattiallekin, mutta en ole keksinyt siihen vielä mitään ratkaisua. Ja sitten tästä lämmittimen sijoittamisesta, niin mä tiedän, että tää ei ole nyt niinku ihan niinku ohjeiden mukainen tää sijoittelu, mutta tila on rajallinen ja sen verran on kokeillut, että ei nämä seinät kyllä hirveästi siinä kuumene kun se on päällä, mutta jos nyt tämän mukaan toteutatte omia visioita, niin minä en ota mitään vastuuta, että ihan omalla vastuulla sitten. Ja muistaa vaan pitää järjen kädessä, että ei laita siihen mitään eteen tai päälle. Ja sitten kun siinä pötköttelee, niin muistaa olla kärjistämättä varpaitaan siinä. Niin. Maalaisjärjellä. Sillä mennään. Kaasuletkuhan tulee sitten tosta seinästä läpi tänne ulos. Ja siihen vaan kaasupullo ja hana kiinni ja rock'n'roll. No ilmanvaihtohan tässä on sellainen tosiaan, niin kuin sanoin, niin ovi ei ole mikään tiivis. Ja täällä on sitten täällä takanurkassa tällään. Oliko tää nyt 75 vai mitä viemäriputkeen. Siitä lähtee niinku hormi ylöspäin. Ja se vähän talvella keräsi kosteutta tuohon mutkaan, että se rupesi tipputtelemaan täältä vettä, niin mä pistin tällaisen hienon astian siihen alle, ettei nyt ole koko lavetti ihan märkä ja tyyny. Ja tällainen tää on tästä ulkopuolelta. Olikohan se 2 metriä tää korkea tää tötsä tässä. Mulla on nyt tää niinku vuoden ollut tässä samalla paikalla. Kesällä en tässä hirveästi kyllä mitään kuvaillut. Talvelle jonkun verran. Lintuja lähinnä. Närehethän täällä on pääroolissa ollut. No, tää sijainti ei ole niinku optimaalisin, mutta ei myöskään huonoin. En tiedä, tuleeko vaihdettua sijaintiin jossain vaiheessa. Varmaan jos keksin jonkun tosi hyvän paikan. Ja saan vielä kaiken lisäksi luvan viiettän tönön sinne, että siitähän se kaikki on kiinni. Mutta kaiken kaikkiaan niin täytyy sanoa, että tästä tuli yllättävänkin niin kuin hyvä ja käytännöllinen. Vaikka ei mulla oikeastaan mitään sen kummempia suunnitelmia ollut. Muuta kuin omassa pienessä päässä pyörittelin kaikkia ratkaisuja. Sellainen siitä tuli. Kustannukset noin 500 €. Säästin paljon siinä, kun sain eristeet
lahjoituksena. No suurin menoerä taisi olla sit nää vaneerit. Vaneerit tähän ulkopintaan, että olisiko ne ollut 120. Ja siihen sit muut puutavarat ja ruuveja. Kaiken näköistä. Kyllähän niistä kertyy. 500kin nyt. Se on aika iso raha, mutta ei näitä ilmaiseksi oikein pysty tekemään. Joo. Hyvä tuli, ja jos siitä nyt jäi jotain kertomatta tai haluatte tietää lisää, niin pistäkää kommentteihin kysymyksiin, niin minä yritän vastata parhaan mukaan niihin sitten.